Jos ei ole mitään, niin mennään. Ja haluatko kysyä täältä jotakin? Olen tuo kaveri. Joo, sä et voi olla työkaveri, koska mä soitan työkaverin listat tuolta. Mulla on täällä SoundCloud, niin työkaverin repliikit tulevat täältä. Eli, mutta sä voit olla sinä. Haluatko kokeilla? Joo, okei. Tehdään sillä tavalla ja laitetaan tämä näkyviin. Ja nyt sä olet työmatkalla ja se sopii sinulle hyvin. Sä varmaan työsi takia matkustat paljon. Sä olet kahvihuoneessa ja puhut työkaverin kanssa työmatkan jälkeen. Onko ok? Joo. Ja nyt koita vain reagoida. Ja jos et heti ymmärrä, ei se mitään. Tässä tulee aina breikki. Niin kokeile puhua ja katsotaan sitten dialogin jälkeen. No moi, hei. Pitkästä aikaa. Ei ole näkynyt. Missä sä oot ollut? Minä olin työmatkalla. Jaa. No, miten reissu meni? Mitä se tarkoittaa reissu? Matka. Miten okay. Matka meni? Se meni hyvin. Se meni hyvin, mutta minä kävin. Niin justiinsa. No oliko hyvät järjestelyt, hotellit ja muut? Oliko hyvä hotelli, organisointi? Se oli hyvä. Hotellissa oli huono palvelu, asiakaspalvelu. Ja minä olin... Kuulostaa hyvältä. Minulla oliko oli... hotellissa hyvä aamupala? Se oli hyvä aamupala, hyvä kalaa. Se on välillä kiva käydä reissussa, mutta on ne työmatkat aika raskaita myös. Väsyttääkö sua? Olen väsynyt. Mutta nyt pitää mennä jatkaa hommia. Kiva nähdä taas. Tosi hienosti sä selvisit. Tosi hyvä. Siellä. Joo, mä näytän nämä repliikit, eli eli tuolla oli toi sana reissu, se on puhekieltä ja se tarkoittaa samaa kuin matka. Ja sitten oliko hyvät järjestelyt, tämä on niinku organisointi. Onko järjestely organisointi? Okay. Joo. Ja aamupala, tämä repliikki sulla meni tosi hyvin. Ja sitten hän sanoi, että on välillä tosi kiva käydä reissussa, mutta työmatkat ovat myös raskaita. Ja mikä fiilis sulla nyt on? Mitä se tarkoittaa? Raskaita? Raskas? Se on niin kuin heavy. Se on heavy. Heavy. Joo. Heavy. Heavy. Joo. Okay. Joo. Ne ja ovat... mitä se tarkoittaa, mikä fiilis? Fiilis on ihan sama. Fiilis on niinku feeling. Oh, se tulee englannista. Okay. Joo. Mikä fiilis sulla on? Se on puhekieltä. Joo. Ja sitten vastaus siihen. Eli mulla on hyvä fiilis. Mä olen iloinen. Kaikki meni hyvin, siinä voi jotain tällaista sanoa. Ja nyt pitää mennä jatkaamaan hommia. Mä menen jatkamaan mun töitä. Hommia tarkoittaa töitä? Joo. Okei. Homma ja työ.
Mutta tosi hyvin, sä et yhtään pelästynyt siitä, et säikähtänyt, vaikka sä et ymmärtänyt joka sanaa, niin se ei haittaa, koska se keskustelu, dialogi meni eteenpäin. Ihan hieno. Hyvä. Mutta kiitos Asakille ja sitten mennään tänne reaktiotehtäviin ja nyt otetaan niin, että voitte katsoa tästä ja tervetuloa Daria tuli myös mukaan. Voitte katsoa tästä moi, sopivan. Anteeksi, olen tässä. Joo, ei haittaa mitään, sä tulit ihan sopivasti mukaan. Voitte katsoa kaikki tästä sulle sopivan numeron. Mistä numerosta haluaisit puhua noin 30 sekuntia, noin puoli minuuttia. Ja nyt ihan kuka vaan on valmiina. Onko Juli tai Michael tai Darja tai Marina? Joo, minkä numeron sä otat? 3. Joo, sulla vähän kuuluu siellä joku ekstra ääni taustalla. En tiedä, voitko vähän fiksata sun mikrofonia, niin mä kuulen paremmin. Joo, kokeillaan. Eli sulle tulee numero 3. Ymmärrätkö kaikki sanat tuosta? Joo, ymmärrän. Nyt on pikkusen parempi sun ääni. Vielä siellä vähän kuuluu ääntä, mutta kokeillaan. Aloita, ole hyvä. Hei Antti, mitä sinulle kuuluu? Minulla on työastattelu huomenna. Ja mutta minä en vielä saanut Zoom-linki. Voisitko laittaa sen minulle? Kiitos. Hei. Joo, ihan loistava. Ja siinä oli hyvä kuvittelu. Tämä on ihan realistinen tilanne, eli voisi hyvin olla juuri näin, että tarvitsee Zoom-linkin, että voi tulla haastatteluun. Kiitoksia. Onko Marina, haluatko kokeilla? No joo. Numero 2 voi olla. Joo, okei. Ja onko selvä? No joo. Okei. No, hei, moi, Liisa. Onko, jos sinä haluat, minä voin auta sinua. Mennään kahvihuoneen ja jutellaan Liisa. Voin voin kertoa sinulle mitä sinun täytyy tehdä ja juon kahvia yhdessä. Haluatko? No mennään. Joo, toi on hyvä. Mä laitoin tähän mennäänkö, eli haluatko? No mennään, se on, sä voit sanoa ihan hyvin haluatko, että mennään, mutta ehkä kysyisin itse, että mennäänkö. Joo, hyvä. Haluatko, että mä autan sua, mennään kahvihuoneeseen juttelemaan lisää. Mä voin kertoa sulle, mitä sun täytyy tehdä. Hyvä, kiitoksia. Seuraava, kuka? Kiitos Marinalle. Haluatko Darja ottaa jonkun? Joo, haluaisin. Ehkä 5. Okei, otetaan
viitoslaatikko tuolta. Mä laitan tähän merkin, mitkä on jo käytetty, mutta saa käyttää toki samaa myös. Onko kaikki selvää? Joo. Joo. Sitten vaan ole hyvä. No siis, sä olet syntymäpäivä sankari. Mä haluaisin järjestää sinulle pieni bileet, joka se voi olla joku aiheinen juhla. Esimerkiksi pidätkö sinä Harry Potterin elokuvasta? Kaikki vieraat voivat käyttää pukuja elokuvasta, ja se olisi hauskaa. Mistä se kuuluu? Joo, miltä se kuulostaa? Miltä se kuulostaa? Joo. Kaikki voisivat, nyt mä unohdin jo, miten sä sanoit ihan hyvin. Kaikki voisivat, onko se pukeutua? Joo, tai käyttää pukuja elokuvasta. Joo. Kaikki voisivat pukeutua vaikka Potter-asuihin. Mm-hmm. Ja sinä tai voi teet. Olla Dumbledore. Joo, olla. Suomalaisittain saattaisi Dumbledore. Joo, samalla tavalla kuin kirjoitetaan. Siinä voisi olla Dumbledore ja sitten kaikki voisi pukeutua Potter-asuihin. Ja sitten tämä viimeinen, miltä se kuulostaa. Joo, hienoa, hyvä. Teemabileet. Selvä, kiitoksia. No, sitten onko Hayan? Haluatko olla seuraava? Joo, on. Mikä numero? Mä valitsen 8. Joo. Tiedätkö, mikä on neuvotteluhuone? Joo. Joo, tiedätkö, mikä se on puhekielellä? Tapaaminen huone. Joo, ehkä jossain työpaikassa voi olla tapaamishuone, mutta ainakin mun työpaikalla se on neukkari. Neukkari. Joo. Okay. Se on uusi sana minulle. Joo, ja e-tonne. Joo, mutta jos olet valmis, niin ole hyvä. Tämä neukkari on vapaa maanantaina 8. Mä tarvitaan tämä huone, koska meillä on tärkeä vieras tulee tämä aika. Ja meillä on monta ihmisiä. Sitten mä tarvitaan ison huone. Mm. Sä tarvit ison neukkarin. Neukkari, joo. Joo. Joo, kuinka monta ihmistä tulee? Mä en tiedä, kuinka monta ihmiset tulee, mutta joo. Se on ainakin 5 ihmisiä. Joo. Aina kun varaa neukkarin, niin siellä on yleensä, että kuinka monta ihmistä mahtuu siihen huoneeseen, niin siinä varauksessa täytyy katsoa, että varaanko mä 10 hengen neukkarin vai 5 hengen neukkarin. Hyvä, joo, hienoa. Sopiiko mä sanoin, että se on ainakin 5 ihmisiä? Joo. Mä sanoisin ehkä niin päin, että tulee ainakin 5 ihmistä. Tulee ainakin, joo. Joo, niin sitten se on ehkä positiivisempi lause, että tuossa se sopii ihan hyvin, mutta jotenkin kun, jos on negatiivinen lause tai tällainen negatiivinen sana, mutta, mutta niin sen kanssa on niinku loogisempi tuo vähintään. Ja sitten tämä ainakin on sama idea, mutta se on vähän positiivinen. Niin siksi mä vaihdoin tämän lauseen myös vähän positiiviseksi. Okei, okay, joo. Joo.
Mutta ihan oikea sana se on. Tosi hyvä. Kiitos. No sit katsotaan, siellä on vielä, haluatko Queen ottaa jonkun näistä? Pystytkö puhua? Joo, moi. Moi. Koita taas saada vähän mikrofonia isommalle, mä en kuule hyvin. Okei, mulla on väikkiä uutista, mitä olen kokeilla monta kertaa, mitä sulla on väikkiä. Joo, joku ongelma siellä, mutta mä yritän kuulla, tai me yritämme kaikki kuulla. Mikä numero? Mä otan numero 1. Joo, okei. Onko selvä? Joo, on. Joo, okei. Ole hyvä. Moi. Mä just kävin sun osastolle, mutta sä ei ole paikalle. Joo, just haluan kertoa sinulle, että mä sain se opittu paikalla. Ja ensi kuussa mä piti lähteä siellä. Nyt, anteeksi, se idea ei tule ensi. Mä ensi kuussa pitää lähteä, kun se on kaukana paikalla. Toivottavasti me tapaan ennen kuin mä lähten. Okei, eli toivottavasti me tavataan ennen sitä. Joo. Mä luulen, että monet ei kuulu kauhean hyvin, mutta toivottavasti mä onnistuin kirjoittamaan noin oikein. Eli mä tulin just sun osastolle, mutta sä et ole paikalla. Mä sain opiskelupaikan ja ensi kuussa mä aloitan siellä. Ja mun pitää lähteä, ehkä muuttaa, koska se on kaukana. Toivottavasti me tavataan ennen kuin mun täytyy lähteä. Menikö? Kuulinko oikein? Joo. Joo, okei. Kiitos. Kiitos, Queen. No, nyt näyttää siltä, onko niin, että kaikki on saaneet puhua ainakin yhden kerran. Joo. Tehdään niin, että mä otan täältä sitten seuraavan tehtävätyypin. Mennään vähän tänne eteenpäin. Ja, mulla on täällä sekä kertomisen tehtävä, nyt kaikki ei ehdi, meillä on noin 10 minuuttia aikaa, mutta muutama teistä ehtii ottaa puheenvuoron, niin voi ottaa kertomisen tai sitten täällä on myös mielipiteitä. Voit kertoa mielipiteen jostakin asiasta. Ehkä mä laitan tämän mielipiteen, niin me voidaan ottaa vaikka lyhyet mielipiteet kaikilta, ehkä semmoiset noin minuutin mittaiset, niin sitten voi olla, että kaikki ehtii sanoa jotakin. Niin täällä on, työn pitää olla hauskaa. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Opiskelu kannattaa aina. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Ihmisillä on aina kiire. Robotit tekevät tulevaisuudessa ihmisten työt. Koulupuku on hyvä asia. Ja lasten kasvatus Suomessa on hyvä tai huono. Ja sitten Suomi tarvitsee lisää työntekijöitä ulkomailta. Niin valitse näistä joku, mitä sä ajattelet, että haluaisit kommentoida. Ja ei oteta nyt tänään pitkään. Normaalisti mielipide on pitkä, 2 minuutin puheenvuoro, mutta nyt tehdään vähän lyhyempi. Eli kommentoi lyhyesti jotakin näistä. Kuka haluaa kommentoida ensin? Mitä se tarkoittaa? Koulupuku? Uniformi? Joo, uniform. Kouluuniform, kyllä. Joo. No Asaki, kun avasit jo mikrofonin, niin haluatko kommentoida? Koska minä asuin Japanissa ja koulupuku
meillä oli koulupuku lukiossa. Mm. Mutta minä mielestä se on it's boring. Se on tylsä. Se on tylsä, että kaikilla se on tylsä, että kaikki on samassa pukilla. Joo, samanlaiset asut tai samanlaiset puuvut. Joo. Se oli it was very hard hard rules. Oli tosi tiukat säännöt. Tiukas säännöt. Joo. Joo, oli tiukat säännöt. Täytyi olla koulupuku. Joo, ja sä et tykännyt siitä. Joo. Sä voit sanoa, että mä en tykännyt siitä. Joo, se on selkeä mielipide. Hyvä, kiitos mielipiteestä. No, kuka on seuraava? Haluaako Marina? Olen sitä mieltä, että me kaikki opiskelemme koko ajan. Se on tärkeää, koska elämä vaihtelee koko ajan. Lapsena voi opiskella kirjoittaminen tai eri kieltä. Aikuisena. Myös voi opiskella eri kieltä, Onko se vaikeampaa? Vaikeampaa. Mitä vielä? No, myös voi opiskella ajamaan autoa. Tai uida. Joo, esimerkiksi. Joo. Se on hyvä. Se riittää kyllä. Kiitos. Joo. Eli sä olet sitä mieltä, että kaikki Suomessa puhutaan sellainen kuin elinikäinen oppiminen, lifelong learning. Se on se, mistä niin kuin tosi paljon, jos katsotaan hallituksen government-dokumenteissa tai jossakin opetusministeriössä. Siitä puhutaan tosi paljon, elinikäinen oppiminen. Nyt mä saan sen oikein, lifelong learning. Joo, hyvä. Kiitos. Voisin kommentoida paljon, mutta annan teille nyt puheenvuoron, niin mennään eteenpäin. Onko Michael, haluatko sä? Jos Michael. Joo. Minä valitsen, onko se D. Joo, hyvä. Ole hyvä. Nyt,
Nykyään monissa alalla robotti auttaa helpottaa vaikea työtä. Sitten minulla on mieltä, että robotti varmasti tukee ihmisten työtä. Seuraavaksi tekoäly voi helpottaa monia asioita, jotka ihmiset tekee. Esimerkiksi autoajaminen ja talo siivominen, joka esimerkiksi robotti imuri tekee. On totta, että että viranomaiset voi ajatella, mitä huonoa puoli voi tulla, mutta minusta se on positiivinen kehittäminen. Joo, kiitos. Kiitos. Tästä haluaisin, Michael, puhua sinun kanssa paljon lisää, mutta ei tänään. Tosi hyvä kommentti ja juuri niin, että varmasti se työ muuttuu. Me voidaan ehkä sitten tehdä vähän erilaisia töitä ja robotti voi tehdä niitä töitä, mitä robotti osaa. Hyvä. Tekoäly. Se on se artificial intelligence, tekoäly. Hienoa, kiitos. Vielä lisää. Onko Daria, Juli? Joo. Okei. Okay. No mä valitsin B, koska se on, niin kuin mä ajattelen, se on ihan totta ja se on todella tärkeä. Ja ilmeisesti maailma muuttuu nopeasti. Tekniikka kehittyy jatkuvasti ja jos haluat olla kysyntä työmarkkinoilla, sun täytyy kehittää sun kyvyjä ja taitoja. Ja esimerkiksi jotkut yhtiöt tarjoavat työntekijöille erilaisia kehitysohjelmia. Mä ajattelen, että se on hyvä lähestymistapa. Mä itse yritän aina ainakin opiskella jotain uutta, koska olen insinööri ja tekniikan alueessa se on tärkeää, että sä tiedät modernia keinoja, menetelmiä. Myös se on tärkeää, jos sä olet ohjelmointia tai arkkitehtiä. No minun mielestä se on aina tärkeä. Joo. Ja hyvä, että me myös asumme moderni maailmassa, jossa kaikki tiedot voivat olla hankiutunut internetistä ilmaisesti ja kaikilla on mahdollisuus saada tämä tietoa. Joo, myös mielenkiintoinen aihe puhua toisella kerralla lisää, että siinä on kriittiset puolet ja sitten hyvät puolet, mutta yksi sana, mitä sä voit harjoitella käyttämään, toi on saatavilla, se on aika hyvä. Available. Se on hyvä sana käyttää. Ja hyvä lähestymistapa. Mä en ehtinyt ihan kaikkea kirjoittaa, mitä Darja puhui, mutta yritin melkein kaikki. Hienoa. Otetaan vielä, onko
kiitos Darjalle ja onko Juli? Vieläkö jaksatte? Kello on jo 2 yli, mutta jos teillä on aikaa, niin otetaan nämä mielipiteet. Jos mä ottaisin toi C-kohtaan, nykyään kaikilla on aina kiire. Mm. Joo, se on, mun mielestäni se on totta. Nykyään joidenkin yhteiskuntaa niin kuin painostaa mun mielestäni, että tekemään enemmän töitä ja harrastaa enemmän. Mä olen kuullut tämän sanan niin kuin multitaskata, tai onko se tarkoittaa, että tehdään monta asiaa saman aikaan. Mutta siinä on mun mielestäni haitoja, että kun tehdään saman aikaan monta asiaa, voi olla, että ei saada hyvin tehty ja voi tulla monta virheitä tai se jää niin kuin keskeen. Ja sen seurauksena voi tulla myöskin semmoinen olo, että sä et ole pärjännyt hyvin siinä ja sä et ole taitavaa, sä et ole niin kuin muiden verrattuna, että sä tarvitsee oppia lisää ja joidenkin tulee stressiä. Että toi, kun tehdään niin kuin kiireisenä jotain, sitten tulee myös semmoinen niin kuin huolestuttava olo, että täytyy tehdä. Ja myöskin tämä some painostaa, että nyt on hyvä toinen jälkeen esimerkiksi mennä johonkin tai jaksaa vieläkin tekemään. Ja on vaikea varmasti, jos on lapsia perheessä, niin sitten suhtautua siihen tilanteeseen. Se on, mutta se on niin kuin nykytilanne. Joo. Toi oli hirveän hieno kommentti, Juli, kiitos. Tai oikeastaan niin kuin kaikki on ollut tosi, tosi hienoja, mutta myös tästä aiheesta voisi keskustella paljon lisää, ehkä toisella kerralla. Ja sä kuvasit tämän tilanteen monipuolisesti. Täällä oli paljon hyviä sanoja, niin kuin toi multitaskata ja sitten haittoja. Voi monet asiat jäädä kesken ja tulee sellainen olo, että ei pärjää, et selviä, ei voi jaksaa, et ole yhtä hyvä kuin muut, koska sä yrität tehdä monta asiaa samaan aikaan ja täytyisi tehdä lisää koko ajan. Kiitos paljon. Vieläkö Haiyan, haluatko sä kommentoida vielä? Joo. Mä välisin, lapsen kasvaa Suomessa on hyvä. Mun mielestä lapsen kasvaa Suomessa on paras, koska ajattelen, Suomen koulu on tosi hyvä. Esimerkiksi mä huomataan, että lapset voi haastaa hänen opettajaa, jos he ajattelen, se on väärin. Tämmöinen on tosi erilainen kuin mun kotimaa, koska mun kotimaassa opettaja aina on oikeassa. Sitten se on ekotelias. Jos lapset kuisuu
haasteistava kuisu opettajalle. Ja mun mielestä, kun lapset voi kuisu vaikea kuisu toinen ihmiselle, se kasvaa heidän mielipiteen. Se on hyvä taito, kun lapset kasvaa aikuisen. Mm. Hyvä. Taas tuli hirveän hieno ja mielenkiintoinen kommentti ja myös iso keskustelun aihe, eli mitä hyvää ja mitä huonoa siinä on, jos lapset haastavat opettajat. Voi puhua myös kyseenalaistaa, eli ei ole automaattisesti samaa mieltä kuin opettajat. Ja tilannehan on se tällä hetkellä, että lapset tietävät monista asioista ehkä enemmänkin kuin heidän opettajat, ja opettajat tietävät eri asioista enemmän, mutta siinä on myös hyvät ja huonot puolet. Ihana kommentti, kiitos. Kiitos Hayan myös. Hyvä. Nyt kello on melkein 7:10, ja mä luulen, koska mä kuulin Queen sun puhetta niin huonosti, niin ehkä kokeillaan sitten vaikka ensi viikolla uudestaan, niin olisiko teillä joku kommentti tai ajatus, mitä haluatte vielä tähän sanoa tänään? Eli nyt meillä oli työ ja koulutus oli aiheena ja meillä oli mielipide ja sitten meillä oli näitä lyhyitä reagointitehtäviä ja sitten meillä oli yksi dialogi tänään. Ja aloitettiin sillä työlupa-asialla, keskusteltiin vähän työluvasta, mutta onko kommentteja tai kysymyksiä tai ajatuksia vielä lopuksi? Ajattelin, se on tosi hyvä koulu, koska mä voin harjoitella mun puhuminen. Siten se on tosi kiva. Kiitos. Kiitos, ja mun mielestä myös voisin hyvin jatkaa vielä toisen tunnin, mutta koska teillä oli tosi hyviä kommentteja ja olisi mielenkiintoista keskustella. Että kiitos tosi hyvistä vastauksista tehtävissä. Mutta ehkä sitten lähdetään viettämään torstai-iltaa ja toivotan teille kaikille oikein hyvää loppuviikkoa toivottavasti. Toivottavasti aurinko paistaa vielä viikonloppuun. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitoksia teille. Kiitos. Moi moi. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.